Okei, täällä on oikein kirkasta, mutta matka alkaa kohti. Mä oon ollut täällä, tervetuloa, mä oon täällä Maltalla. Nyt on ollut täällä viikon ajan jo konferenssissa. Ja matka alkaa tänään aamulla kello 9. Eli mun pitää nopeasti mennä alakertaan hotellin aulaan ja sieltä lähtee meidän kierros nimeltä Coastal Charms, niin käydään katsomassa Maltan Coastal Charmsia tänään, niin vien teidät mukaan sinne. Niin lähdetään hotellin aulaan nyt ja mennään bussilla rannikolle ja mennään seikkailee. So good morning everyone. Good morning. Everyone bushy-tailed this morning, bright and breezy. Well, today, first of all, my name is Don, for those of you who haven't met me. And today we're taking a very hefty step back in time. Kuulemma tää Hajar Kim paikka, se on 1000 vuotta vanhempi kuin ne pyramidit Egyptissä. Ja tää on rakennettu noin 3500 vuotta ennen Kristuksen syntymää. Ja se oli rakennettu ennen kuin oli mitään metallia löydetty. Tai ennen työkaluja käytettiin. Okei, se opas just kertoi, miten tämän paikan nimi sanotaan oikeasti, niin se on Hajar Im. Että Hajar on arabiksi, se tarkoittaa kiviä, eli tämä on rakennettu kivistä, ja Im on worship, eli stones of worship oli mikä tämä Hajar Im nimi tarkoittaa. Valitettavasti täällä rupesi sataa aika kovaa, niin odotellaan tässä vähän, että sitten juostaan nopeasti takaisin tuonne bussille. Mut se oli tosi hauskaa, koska tuossa sääennusteessa ei lukenut, että pitäisi sataa tänään. Se on 0% ja että piti olla silleen aurinkoista, mutta näköjään ei ollut totta. Mut joo, tossa on tää Hajar Kim temppeli mun takana. Ja täällä on pieni museo, jonka voi käydä etukäteen. Ja kun meillä on toi opas, niin se vei meidät siitä sen museon läpi ja kertoi meille, että miten tää on rakennettu, miksi tää on rakennettu. Ja kuulemma 1000 miestä on pitänyt tehdä tää yhdessä. Ja että ne teki sen ihan tahtoisesti aurinko Jumalalle. Että joo, kato tossa näkee, kun ne työstää sitä temppeliä. Jotenkin tolleen ne sen rakensi käyttämällä ramppeja ja erilaisia kivikuulia ja köyttä, ja ne työns ja raahas näitä kivilohkareita paikoilleen. Aika kiinnostava paikka, kun tää on niin vanha ja jotenkin uskomatonta, että ne on pystynyt rakentamaan jotain näin isoa ja silleen rakennallisesti mahtavaa niin pitkän aikaa sitten. Tää on se ovi, mistä mennään sisään. Tää on se temppelin ovi ja sitten täällä näkyy kaikki näitä eri huoneita, mitkä ne on rakentanut tänne. Tuosta voi sitten vähän lukea englanniksi, että mitä täällä on. Sitten toisella puolellakin näkyy vähän. Voitte laittaa pausen tähän videolle ja lukea tosta. Joo, ehkä te kuulette, että tuolla ihan sataa kaatamalla tuolla ulkona. Mutta aika sateista.
seuraavana meillä on pieni pysähdys tänne siniseen grottoon, eli Blue Grotto. Täällä vielä vähän sataa vettä, niin meidän piti aluksi olla täällä pitemmän aikaa, mutta valitettavasti sään takia tää on vaan tämmönen mini-pysähdys. Mutta käydään ainakin kattoo, miltä se näyttää. Aika vaikuttavaa näköalaa jo tuolla päin. Kävelään vielä tästä eteenpäin, niin nähdään se grotto. No, tuolla se Blue Grotto on mun takana. Jos katsotte alas, niin Suomeen verrattuna ainakin on tosi sinistä vettä. Ja tosi hienot maisemat täällä. Näyttää tosi hienolta. Varsinkin se sininen vesi, kun Suomessa on aina vähän semmoista ruskeata tai harmaata vettä, niin täällä on todellakin sinistä. Ja aurinkokin vähän pilkittää tuolta pilvien takaa. Ehkä on aurinkoinen sää iltapäivällä. Toivotaan. Tässä mä luulen, että se oikeesti on. Se toinen vähän hämäs mua. Mä olin liian innokas, mutta sitten kävelee vähän eteenpäin, niin tämmösen löytää. Tultiin nyt tänne pieneen kalastuskylään. Mä unohdin tän nimen jo, mutta mä luulen, että se lukee tässä Marsaxlocks Harbor. Do you remember how to pronounce it? Marshlox Harbor. Tän näköinen paikka. Ja sitten livenä näyttää tältä. Jotenkin näyttää tosi vanhanaikaiselta kylältä. Vähän ehkä Raamattu tulee mieleen. Mut meillä on täällä 45 minuuttia kierrellä. Ja sitten tää on vaan tämmönen minikierros tänään, niin mennään sen jälkeen takas hotellille. Ja jotkut lentää jo kotiin tänään ja joo, tämmönen paikka tää. Mä en oo ihan varma mikä nämä Phoenicians on suomeksi, mutta kuulemma tää satama-alue on jo niiden aikana käytetty. Et melkein satoja ja satoja tuhansia vuosia sitten ne Phoeniciansit on tullut, roomalaiset, arabialaiset, ne on käyttänyt tätä satamaa, kun ne on tullut tänne Maltalle. Nyt kävellään nopeasti takas bussiin. Kierreltiin täällä melkein 45 minuuttia. Käytiin pienessä gelato-kaupassa tai kahvilassa, jossa mä ostin gelatoa, 2 eri makua. Yksi oli mango ja sitten se toinen oli Dubai-suklaa. Mä en oo ikinä kokeillut mitään Dubai-suklaan makuista ruokaa, niin tää oli hyvä aika kokeilla. Sitten ne molemmat maksoi 4 € 10 senttiä, tai siis se koko jäätelö. Joo, eli se Dubai-suklaa on siis vaan suklaajäätelö, jos on jotain pistaasio-makua siellä seassa. Oli aika hyvää. Mut joo, nyt takas bussiin. Ollaan taas nyt takas täällä hotellilla ja seuraavaksi mennään kävelee tonne Vallettaan. Viikko sitten mä olin kävelykierroksella siellä. Se oli ehkä 3 tuntia, mutta nytten mun siskokin on täällä, niin sekin haluaa käydä Valletassa, niin käydään yhdessä siellä vähän kiertelemään ja mä näytän niitä paikkoja, jos mä muistan mitä mä opin siellä kierroksen aikana, niin sinne ollaan menossa seuraavaksi. Niin meidän pitää tilata auto ja sitten suuntana sinne kestää ehkä täältä St. Julian's alueelta 0,5 tuntia autolla toivottavasti, niin joo, mennään sitten sinne.
Tää on muuten meidän hotellin maisemat. Täällä on uima-allas ja kaikenlaista. Tuolla näkyy meri, palmuja. Täällä ei ole ihan niin lämmintä, että uskaltaisi uida. Mutta tuolla kauempana tai tuolla puiden seassa on Borealas. Sinne ehkä uskaltaisi mennä. Sitten tuolla vasemmalla puolella on tuommoinen yacht club, niin siellä on paljon veneitä. On tuolla kuitenkin pari ihmistä loikoilee aurinkotuoleissa, vaikka tää on pohjoispuolella, niin aurinko ei ihan paista tähän asti. Mut joo, mennään nyt Maltan pääkaupunkiin, joka on Valletta, niin sinne sitten suuntana seuraavaksi. Ja sitten joo, mä en oo kauheasti tehnyt täällä Maltalla, niin siksi mä en oo vlogannut tähän asti, koska mä oon täällä konferenssissa, niin se konferenssi oli perjantaista sunnuntaihin, niin mä en oikeastaan lähtenyt täältä hotellilta minnekään. Mä vähän kävelin tuolla, jos näette noita kiviä, tuolla kävelin 2 kertaa, mutta muuten ainoa juttu tai ainoat kerrat, jotka mä oon lähtenyt täältä hotellilta, oli se 1 kävelykierros Valletassa viikko sitten, kun mä just tulin, ja sitten nyt tänään oli tää Coastal Charms kierros, ja sitten nyt mennään taas Vallettaan, niin tulkaa muun mukaan. Okei, päästiin nyt Vallettaan ja kävellään tonne, oliko se St. Paul's Co-Cathedral, ja yritetään mennä sisään. Me ostettiin liput ja pitää varmaan jonottaa vähän aikaa, mutta sinne ollaan seuraavana menossa. Tässä se on, sinne sisälle ollaan menossa. Se ulkopuoli ei näytä kovin kiinnostavalta, ehkä, mutta sisältäpäin se on tosi hieno. Ja nyt joku soittaa mulle, niin mun pitää vastata puhelimeen. Mun sisko. Hello? Nyt en kyllä osaa zoomata. Jos katsotte tota kelloa, se keskimmäinen kello on aika, sitten se vasemmanpuolinen on päivä ja se oikeanpuolinen on kuukausi. Niin semmonen kello tässä kirkossa on. Kuten näette, tää sisäpuoli on tosi upean näköinen. Siis nämä kaikki koristeet ja maalaukset ja taideteokset ja patsaat ja vaikka mitä. Näitä on ihan hirveästi. Tosi kalliin näköistä. Tää koko katto on myös ihan kultaa ja maalauksia ja vaikka mitä. Mä huomasin, että mä en vlogannut kauheasti sen jälkeen, kun pääsin Vallettaan. Mut joo, me mentiin sinne kirkon sisälle ja sitten sen jälkeen syötiin pizzaa yhdessä gluteenittomassa pizzaravintolassa. Ja sitten mentiin takas hotellille sen jälkeen. Sitten eilen käytiin siellä Mdinassa ja Rabatissa. Mdina on semmonen vanha linnoituskaupunki. Tai siis se oli entinen pääkaupunki täällä Maltalla. Ja sitten se on tosi vanha. Se on semmoisen kukkulan päällä, niin siellä on hyvät maisemat. Ja sitten Rabat on just sen vieressä. Ja se on semmoinen tosi vanhanaikainen kylä. Ja siellä on kiva kävellä ympäri. Ja sitten tänään on mun vikapäivä täällä Maltalla, niin en tiedä mitä tehdään. Täällä on aika tuulista tänään taas, vaikka on aurinkoista. Mä katsoin Suomen sääennustetta, niin näytti aika pilviseltä, niin mä yritän ottaa aurinkoa tässä vähän aikaa mun kylpytakissa. Niin saan kaikki mun D-vitamiinit
täältä ennen kuin menen takaisin Suomeen. Tässä on se hotelli, missä meidän konferenssi oli ja missä mä olin 10 päivää. Mä siis jäin tänne konferenssin jälkeen pariksi päiväksi. Täällä on näitä aurinkotuoleja, uima-allas. Tuolla on poreallas tuolla takana. Täällä on varmaan ihan sikakuuma kesällä, mutta nyt on maaliskuun loppua, niin täällä hinnat on tosi hyvät just nyt. Kuulemma ne alkaa tuossa pääsiäisen tienoilla nousee aika hurjasti ja sitten kesällä on tosi kallista. Kuulemma se tyyppi, joka teki tätä konferenssia, sanoi, että ne tuli katsoa tätä hotellia viime kesänä ja ne hinnat oli niin korkeat, että ne ei pystynyt olla täällä edes. Tai siis ne ei pystynyt yöpyä tuossa hotellissa viime kesällä, mutta nyt kun on maaliskuu, niin hinnat on tosi kohtalaiset ja kuitenkin on tosi aurinkoista, niin vaikkei tee mieli käydä rannalla tai uimassa tuolla ulkona tai täällä on vähän tuulista, niin ei oikein viitti mennä veneelläkään. Mutta muuten, niin jos haluaa kaupunkiloman ja haluaa kierrellä noita kaupunkeja, esimerkiksi Valletta ja tää alue, missä mä nyt on St. Julian's ja sitten toi Sliema, joka on ihan tuolla päin. Tai toi Mdina, Rabat, Birgu, kaikki nämä paikat on tosi kivoja tähän aikaan vuodessa. Mut joo, tää oli mun mini Maltan vlogi. Toivottavasti opitte jotain uusia sanoja. Kommentoikaa tonne alas, mikä on yksi uusi sana, jonka te opitte tässä videossa. Kirjoittakaa se tonne kommentteihin. Kiitos tosi paljon kun katsoitte. Toivottavasti tykkäätte näistä matkavlogeista ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!